Jo hei, moro kaikille! Meikäläisen myös Skouppi ja tervetuloa tähän uuteen videoon. Te olette vähän hämmentyneet varmaan tästä mun uudesta luukista. Mulla on tämmönen hieno AR-emoji, mut siitä vähän lisää myöhemmin. Mut tervetuloa uuteen videoon. Tänään me pelataan vähän Brawl Starsia ja me pelataan mun upo uudella puhelimella. Mä haluaisin kertoa, että tähän videoon on tuttu kaupallisen yhteistyön Samsungin kanssa. Kiitos Samsungille tästä näin. Me lähdetään testaamaan mun upo uudella puhelimella Samsung Galaxy Z Fold 3:lla. Pelataan Bravlia, vedetään ihan tykkivideo, vedetään vähän haasteita, avataan bokseja. Jätä likeä tälle videolle, jos sä tykkäät Brawl Starsista ja haluat nähdä lisää, niin tilaa kanava ja jaa tää kaikille sun kavereille. Joten lähdetään videoon, let's go! Ai niin hei, eka ennen kuin me lähdetään peliin, niin mä laitan mun kuulokkeet päähän. Mulla on Samsung Galaxy Buds 2, joten niillä päästään vähän nauttimaan upeista pelielämyksistä. Let's go! Eli mitä me tullaan tekemään tässä videossa? Me tullaan tekemään haaste, eli Random Brawler-haaste. Tämä on ollut tosi suosittu mun kanavalla, ja mä ajattelin tähän vähän lisätä haastetta, että jos mä mokaan ja osun puskaan, kun puskat on laavaa, niihin ei saa osua. Jos mä osun, mä joudun tehdä 10 punnerusta joka kerta, kun mä niihin osun. Mut mä kerron nyt teille, miten tässä valitaan randomisti Brawleri. Eli mä valitsen mun Brawlerin tosta noin, mä laitan silmät kiinni, mä menen ylös, sit mä menen alas, sen jälkeen mä otan kaikki sormet on näytölle, ja se Brawler, joka tulee tohon noin, me valitaan se, miten me valitaan sitten mappi tai pelimuoto. Me laitetaan silmät kiinni, laitetaan kaikki sormet on näytölle ja randomisti se mappi, joka tulee tohon noin, niin sitten me tullaan sitten pelaamaan. No niin, nyt ollaan pelissä. Hei, muistakaa katsojat katsoa heitä video kanssa loppuun asti, koska videon lopussa mä tuun näyttämään teille, kun me avataan noita lippaita ja me saatiin ihan uskomattomia settejä. Mä oon siis kuvannut jo tän etukäteen. Apua, nyt oh my god, me saadaan tän videolle. No niin kaverit, nyt lähtee nyt. Mutta käykää ehdottomasti katsomassa tämän loppuun asti. Ja mä tuun kertomaan myös tässä videossa mun top 3 lempiominaisuutta tästä mun uudesta puhelimesta. Eli kannattaa siis katsoa ihan loppuun asti. Okei, mulla on tän Kirillin kanssa tässä näin nyt peleillä. Joo, siellä näyttäisi olevan jo 7 teopistettä kaverilla. Ei hyvä. Täskö meidän ehkä mennä vähän puskemaan? Oi! Oh, toi oli huono idea. Se oli huono idea. Okei, toi on tosi voimakas. Miten se on saanut noin paljon noita jo? Apua, nyt on paha. Ota ne. Yes! Mulla on ylivoimasi! Äkki. Oi, mä pääsin karkuun! Tarvii helttiä noin. Koita nyt pysyä elossa, kaveri. Mä tuun jeesaa! Mä jeesan! Oi, ei! Oh, sä sait sen! Kirill, hyvä! Vitsi, tää pelaa hyvin tää meidän random kaveri. Noni, oh, nyt sieltä tulee Leon. Ei vitsi, kuin hyvä. Apua, nyt tää keskittyy. No niin, helppo voitto. 10 000 heltti. Mulla on ylivoimasia. No niin. Ottakaa siitä, Kenny. Noin. Ihan jäätävän helppo voitto. Mutta niin kuin te näitte, katsojat, me mentiin puskaan ja mä joudun tehdä 10 punnerusta. Tässä tulee klippi. No niin, katsojat, nyt tulkaa messiin tähän näin, koska me tehdään tää yhdessä. Tässä mä kerron nyt teille mun top 3 lempiominaisuutta tästä puhelimesta. Se, mitä mä tykkään tästä puhelimesta, on se, että tän ulkoasu on ihan ensiluokkaansa täysin uudenlainen. Plus, tässä on 2 näyttöä. Kun mä foldaan tän puhelimen auki, mulle tulee eteeni isompi näyttö. Ja siis nämä molemmat näytöt on 120 hertsisiä, eli nämä on supersmootteja. Eli tässä puhelimessa on tämän hetken uusin Snapdragon 888 Qualcommin tehokkain prosessori, eli minkä tahansa peli mä oon tälle heittänyt, niin tää on suoritunut niistä erittäin hyvin. Tälle puhelimelle on myös saatavilla erikseen Samsungin flip cover, minkä mukana tulee toi S Pen, eli joka on tehty tarkalleen tälle puhelimen mallille. Ja tossa mä niinku testaan tota vähän sen, piirretään vielä yksi sydän. Noin. Moi kaikki. Tässä on vähän lähikuvaa tästä Samsungin S Fold Edition kynästä, joka sopii juuri tälle puhelimelle. Under Display -kamera. Tää on uusinta teknologiaa Samsungilta ja tää on mun mielestä ihan käsittämättömän hieno juttu, mitä nyt on tullut puhelimeen. Jos te haluatte käyttää vaikka etukameraa, niin se tulee tuolta näytön alta esiin. Eli siinä tulee tuommoinen pikseliverkko, joka sitten piilottaa sen. Ja sen saa aina näkyviin, kun kamera aktivoituu. Eli mä en oikeastaan ikinä huomaa, että tuo kamera on tuossa. Nyt ensimmäistä kertaa Samsungin taittuvassa mallissa on IPX8 veden kestävyys. Munlaiselle somettajalle tämä ominaisuus on erittäin hyvä ja kelpoisa. Tämä nimi on tallennusnäkymä.
tämä helpottaa sua oikein kovasti siinä, että kun sä oot ottanut juuri kuvan, niin sä voit heti jo vasemmalta nähdä, miten kuva onnistui. Terve kaikille, mä oon täällä isolla ruudulla. Mut mä haluan sen tuohon etunäytölle, joten mun pitää painaa tätä yhtä nappia, niin se lähtee toimii. Eli sun pitää painaa tosta noin, nyt se tulee ton toiselle näytölle. Kuten te näette, se näyttö on vaihtunut tänne, ja se on vielä edelleen täälläkin. Eli sä pystyt nähdä molemmilta näytöltä sun selfie-kuvan, mikä otetaan näillä takakameroilla, ihan tajutonta. Jos mä haluun, että sä tällä puolella ottaa niitä kuvia, kun tässä ei ole näitä näppäjä, niin mä voin sulkea tämän kannen kiinni. Avaan tässä kuvassa niinku ton kameran. Mä painan tästä näin. Nyt mun pitää avata tää kuva. Se ei tuu näkyviin nyt tälle puolelle, mutta se näkyy nyt täällä. Ja nyt mä voin kontrollata puhelinta täältä käsin, siis ihan tajutonta. Eli nytten mä pystyn nähdä ton etukameran ja sitten etunäytön. Eli ihan tajutonta. Mä voin vlogata ja samalla nähdä itteni, että onks tää kuvakulma hyvin. Näkyykö mun hiukset kokonaan kuvassa vai leuka? Et välillä mä oon kuvannut tälleen vlogeja vahingossa, ja sit mä tajun, että okei, ehkä pitäis vähän kauemmas kättä laittaa, niin tässä näet suoraan. Ja sä voit ottaa kuvia ja laittaa pausille vaikka video, jos sä haluat. Sä haluisit ottaa ihan älyttömän kovasti sun kavereiden kanssa kuvan, mut sulla ei oo kolmijalkaa, mihin sä voisit asettaa tän puhelimen, niin onneksi tässä on myös sellainen ominaisuus, että kun sä taitat tän näytön näin, sä laitat tän pöydälle, niin sulla on noin kamerat tossa näin. Sit sä käännät puhelimen näin, sä näet itses, ja sä voit asettaa tätä vähän ylös tai vähän alemmas, ja saat itsestäs kuvan ja sun kavereista yhdessä. Täällä tulee myös sopivasti kaikki ominaisuudet tuohon eteen, mistä voi painaa noin kaikki. Ja saat aivan älyttömän hyvän kuvan. Ei tarvi kolmijalkaa, sä laitat tän pöydälle ja otat siitä kuvan. Okei, ota hyvä asento, ja let's mennään. Pika kelaus! YKKNE 5 6 C 8 9 10 Ei enää ikinä. Mä toivon, ettei tuu enempää. Olipa 10 punnerros aika raskas. No niin, meille tuli Rosa. Me voitais vähän päivittää Rosaa. Valitaan randomisti täältä sitten pelimuoto. Toivottavasti mä joudut tässä puskoon. Hyvä, tää ei oo sellainen mappi, missä me joudut tässä puskaan, koska mä en halua punnertaa. Vaikka se on ihan hyväks mulle, mut nyt ei kyllä ehkä tekis mieli punnertaa. Pitäisikö mun mennä ihan muuten vaan tonne puskaan, että tekin joudut tehdä vähän lisää noita punnerruksia. Okei, sieltä nyt tulee kovasti kavereita vastaan. Joo, saadaanko me niillä annettu köni, no on niin. Anna tolle kaverille köni, ota siitä. Noin, hyvä, vielä yksi, noin! Oi vitsi, mä melkein vahinkoissa menisin mennä puskaan. Saadaanko me noin tuhottu? Hyvä tiimi. Oo, nyt sä upgradea sittensä. Kaverit, mä tarvii apua. Komos oli niin lähellä! Okei, katso, että tää on vähän paha. Tossa on nyt puskaa koko toi mappi ja mä en pääse liikkua valitettavasti nyt tonne. Koska mä en halua tehdä 10 punnerusta ja et varmaan säkää. Okei, saadaanko mä toi kaveri tosta, otetaan ulti. Noin. Yes! Me saatiin maali! Mä oon aika sata varma, että me tullaan onnistua tässä haasteessa. Okei, nyt mun pitää oikeesti suojella tätä. Saanko mä sen pallon eri suuntaan? Oi, yes! Oh no! Nyt näyttää tosi pahalta, saako noin maalin? Näyttää siltä, että ne sai maalin. Saisinko mä tuhottu ton puskan, koska mä en pääse liikkuu toiselle puolelle, katsojat. Oi! Tekiks joku polun siihen? Noni, tehkää maali. Nyt mä pääsen liikkuu toiselle puolelle. Katsokaa. Noni, ei! Mä saan ne. Yes! Tuli niin lähellä. Nyt mä sain pallon. Pystyks mä ampuu sen pallon sinne? Noni, lauotaan se pallo. Ei, mä en kerenny. Iso moka. Oi, mä en kerenny tehdä tuota palloa. Yes, me saatiin maali! Woohoo! Ihan tärkeä, jees. Nyt me voitais valita random brawlerin, mut kattokaa, katsojat. Mä pystyn taittaa tämän puhelimen tälleen. Ja samalla pelata. On se nyt vähän hassua pelata näin, mutta sä voit niinku laittaa mukavuusasentoon vaikka tälleen näin ja näin pelaa. Aika hauska. Okei, valitaan randomisti Brawleri. Noni. Ja meille tuli Colette. Oi vitsi, meillä on taas puskaa tässä mapissa ihan älyttömästi. Ja puska on laavaa, mä en halu mennä sinne. Mä oon joutunut jo kerran tekemään punnerruksia. Ja säkään et varmaan halua tehdä enempää punnerruksia, joten koetaan säästöä ja välttyä niiltä. Okei, me saatiin yksi kaveri tuhottua. Päästäks me mitenkään? Yes! Me tehtiin maali! Noni, saatiin vähän siihen osumaan. Mennään täältä sivusta, koitetaan osua tuon kaveri. Yes! Okei, mikäs tää ultimate oli muuten? Me vettiin puskaan! Mä en muistanut tän ultimateen, no niin, mä menin sinne. Toi kerrasta käy, ei haittais meidän toisen kerran, mut mielellään en menis toista kertaa. Me joudun tekemään taas punnerruksia, et oo tosissas, mä enää tee tota. Voi juman kautta, miss mä en tiennyt tota. No niin, katsojat, ootte velkaa kans 10 punnerrusta lisää ja tuli voitto! No niin, eiköhän punnertamaan. Niin mä oikeesti lähtenyt mukaan. Laskekaa mukana, ja tehkää perässä. YKKNE 5 6 7
8-9-10! Yes! Oli kyllä aika raskaita noin punnerukset, kun tekee tässä välissä. Muistakaa, tekin pysy perässä. Okei, täällä on liikaa puskia. Ei puskia! Miksi täällä on puskia? Apua, mä jossain sydäriin, että vaan toi toinen kaveri tuossa on Timon Sumon. Pakko sanoa, että tässä matsissa ei ollut mitään kehuttavaa, että me saatiin kunnolla kenkää. Okei, nämä kaverit on ihan liian hyvin pelaa. Ei oo todellista, tää on ihan super vaikeeta. Ei me vaan selvitty tästä. Niin, please, joku hyvä brawleri, joku mun lemppari. Jee, me tuli velho, brawlei, tuhoaja. Noni, valittiin painealue. Noni, mennään sitä pelaamaan. Puska. Mä en halua tehdä niitä punnerruksia. Onks mun pakko? Musta tuntuu katsoa, että mun on pakko tehdä punnerruksia taas. Mut sit tässä menee tää idea. Ei, miksi mä teen tän puskahaaste? Mä sanon kaverit, tää on oikeesti tosi vaikee. Ei tää on yhtään helppoa. En mä pätse tonne. Voiko joku tehdä nyt oikeesti tänne mulle polun? No. Okei, katso, että mä menen nyt tonne toiselle puolelle. Mä joudun taas tehdä nytte punneruksi. 30 punnerusta nyt oikeesti näin lyhyessä ajassa. Ei tässä ole mitään järkeä. Ja jos me hävitään, niin tää ei ollut yhtään vörtti tää yritys. Noni, me saatiin se tuhottu. Akkia. Ei. Oh no, tää ei ollut vörtti. Tää ei ollut vörtti, katsojat. Ei. Ei ollut vörtti, mä voin liikkua. Ei, mä joudun tehdä ne punnerukset taas. No niin, palataan pian, kun mä teen ne punnerukset. No niin, kaikki mukaan. Nyt lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Tuli vähän hiki tossanen. No niin, katsojat, nyt me lähdetään unboxaamaan noita lippaita. Jätä tässä kohtaa likeen, jos sä rakastat lippaita. Ja kommentoi alas 5 sekunnin sisällä, mikä on sun paras tuuri, mitä sä oot saanut lippaasta. Mennään lippaiden pariin. Let's go! Tässä kohtaa me voitais vähän se avata noita Brawl Pass-bokseja. Elikkä hommataan toi passi. Meillä ei oo nyt sitä hommattu, mutta nyt mä meinasin hommaa sen. Yes. Nyt me saatiin noin ylemmätkin laatikot tosta, että mä pääsen aktivoimaan, joten nyt lähtee. Uusi asuu. Oi, tää on kyllä hieno, kun on tommonen Terminator. Nyt me voidaan päättää, kelle me laitetaan nää teopisteet. Mä laitan ne 8-bittiselle, koska 8-bittinen on mun lemppärinen, voisko näin sanoa. Sitten me avataan megalipas. Joo, nyt lähtee megalipas, let's go. Hetkonen, siellä on 6. 6 vielä jäljellä, katsojat. Nyt alkaa vapisen kädet. Sormet ristiin. Mitä sieltä tulee? Apua. Nyt oh my god, me saadaan tämän videolle. No niin kaverit. Nyt lähtee NYT nyt. Yes! Varuste! Pomppulinna. Ihan sikajees. Mä oikeesti tykkään todella paljon Rikosta. Se on mun yksi lemppareista myös. Rikon seuraavan hyökkäyksen aikana ammuksen jokainen pomppu parantaa häntä 250 pisteen verran. Latauksen ottelua on 3 kohtia. Aika hyvä. Semmonen sit saatiin. Tällainen setti. No niin, käydään ottamassa tossa vähän lisää noita jalokiviä. Vähän rahaa. Sitten iso lipasta. Please, anna meille joku tosi hyvä lipas. Hei, nyt ei tässä tullut mitään. Voitais laittaa tuolla 8-bittisen. Mä haluaisin vahvistaa sitä maksimiin. Vielä yhden levun sille, niin se olisi ihan bueno. Sieltä tulee pikkulipas. Täältä ei tullut niin paljon ihmeellisiä juttuja. Vähän raheita. Sitten vielä iso lipas. Tää on sitten tän isolippan sisältä. Ui, yes, hyvä. Poletin tuplaaja. Tää on todella hyvä. Sitä meillä on jo niinku yli 2000, mutta nyt on niinku 2200. Me tuli toi 200 lisää, niin aika paljon. Eli riittää kyllä aika moneksi peliksi. Oi! 50 pistettä. Katsotaan, siellä on 40. Eiku 50, mä sekoilen tässä. No niin. Meillä tuli tosi hyvät tehopisteet tästä luotasta. Sitten mennään seuraavaan. Me voitais taas vähän päivittää 8-bittistä. Ja siis oikeesti mulla on käynyt monesti silleen, aina kun mä oon päivittänyt näitä, niin mulla on jälkeenpäin tullut semmonen katumus, että ei vitsi, mun piti oikeesti päivittää yhtä toista tyyppiä, mistä mun piti tää video. Ja tälleen, mitä? Ei oo todellista! Mitä tähtivoima karhun kosto? Eli bobon kosto. Mita saa takaisin 800 elinvoimapistettä, kun hänen karhunsa lyö vastustajaa rämäpäätä. Kun Mita aiheuttaa tuhoa vastustajalle, karhulle palautuu 800 elinvoimapistettä. What? Todella hyvä. 50 raheita. Kolikkoita saatiin taas. No niin, Frankille tosi hyvä. Katsotaan teistä valmiina. Meille tulee nytten megalipas. Napu. Okei, tässä on niinku 5 noita sisältöä jäljellä. 250, aika paljon. Koletelle, Taralle, Brokille, Kaleelle, Bullille. Ja siinä oli tää sisältö. Mun mielestä aika hyvä, kun tuo tulee aika paljon rahaa, niin pystyy sitten päivittämään noita travelereita. No niin, me saatiin aika paljon näitä emoteita. Aika hyvä. No niin. Sitten saatiin 50 pelirahaa.
kolikkoja aivan älyttömän paljon. Dynamike. Tässä vähän päivittää noita ja muitakin tyyppejä. Tässä varmaan pelaa enemmän, pystyisin kerrytettyä sitä rahaa enemmän, että pystyn päivittämään noita brawlerit. Minilipas. Tai pieni lipas. Iso lipas, please. Anna meille joku tosi jymy. Jymy juttu, me saadaan ihan huikee video katsojille. Noniin, tuleeko? Tuleeko? On ihan ok. 50 pelirahaa, sit iso lipas. Näyttäis ihan hyvältä tää isokin lipas, mutta mä haluan vielä joku tosi spesiaali. Meillä on vielä megalipas tuolla. Kolikoita 50. Iso lipas. Nois. Bellelle me ei olla saatu kauheasti noita pisteitä, sitä pitäis päivittää. Saatiin taas tätä päivitystä. Nyt voitais katsoa, että ketä muuta me voitais päivittää. Laitetaan vielä tuo 8-bittisellä, se on ihan justi, se saadaan seuraavalle levulle, me päästään kehittämään sitä, koska se on oikeasti tosi hyvä. Siinä on se hyvä se alue siinä, mistä saa niinku tuplasti enemmän damakea. Sieltä tuli aika hyvät jutut, joo. Iso lipas, please. Joku tosi spessu, please. Megalipas. Nyt on megalippan aika. 169 Taralle, Pokolle, Rosalle. Bealle tuli kaikista eniten. Noin. No tämmönen oli tää megalipas. Rahaa. Iso lipas. Joo, pisteitä tulee taas jokaiselle todella paljon. Meillä tuli taas megalipas. Wow, me ollaan kyllä todella paljon kerätty näitä. Okei. Okay. Ei ollut 6 sisältöä jäljellä, mutta nyt tuli niinku mege 200. 9, 12, 32, 50. Laitetaan sulle 8-bittiselle, että niinku tuliko maksimi. Tarviko vielä yksi? Ei, me tarvitaan vielä yksi. Ei, siellähän meillä on. Päästään päivittämään meidän 8-bittistä. Niin. Rahaa tulee. Taas lisää rahaa. Iso lipas. Kolikoita, tehopisteitä. Kaikkia maksimi. 20. No niin, katsojat. Nyt me vihdoinkin päästään päivittämään 8-bittinen. Noin. Me saatiin sut sitten 9. tasolle. Käydään sitten ostamassa sekin vielä tossa. 63, 9. Tämmönen oli sisältö tosta isosta lippaasta, mitä rähinä lipas. Ihan ok. 50 pelirahaa. Mä en nyt tiedä, mihin mä laittaisin tää 75. Frankille. Laitaan Frankille. Mä en keksinyt kelle muulle, mä voisin voinut antaa. Vielä yksi. Ei tullut mitään vielä sen spesiaalisempaa. Meillä on vielä heito edellinen kausi käymättä, joten kannattaa katsoa nää vielä. Iso lipasta edelliseltä kaudelta. Nonni. Me kahdesti edellisellä kaudella päästy pelaamaan nyt tätä peliä, mutta tällä kaudella nyt hommattiin toi pässi. Joten katsotaan, miten pitkälle me tällä kertaa päästään. 10 pelirahaa. No niin, toi tuplain on ihan paras. Toi tuplain on tosi hyvä, koska sitten me saadaan enemmän niin kuin noita bokseja ja edettyä. Nois! 50 pelirahaa. Iso lipas. Todella hyvä setti. Joo, nyt vielä vika. Oli vörtti! Oli niin vörtti vetää ihan loppuasta edellisestä kaudesta. Kelatkaa ihan oikeesti, jos mä en ois käynyt avaamasta näitä. Mut nyt ainakin kummiskin mä sain Spikeille tää varuste kasvivoimaa. Spike kasvattaa oman joukkueensa suojaksi ison kaktuksen, jolla on 3500 pistettä elinvoimaa. Jos kaktus tuhotaan, se räjähtää ja lähellä oleville omille rämäpäille palautuu 1000 pistettä elinvoimaa. Latauksia otteluta kohti on 3, nois. Mut tällainen oli tää haaste. No olipa video. Kiitos kun katsoitte tän videon. Jos te tykkäsit tästä videosta, niin älä unoha jättää likee videolle, koska se auttaa, kiitos. Ja hei, muistakaa ehdottomasti tsekkaamassa toi linkki tuossa alhaalla. Siellä löytyy lisätietoa tästä puhelimesta ja tilaa kanava, niin et missään mun videoita. Jos tykkäsit tästä näin, niin tsekkaa tosta video ja klikkaa tosta noin ja klikkaa tosta, jos oot tilaa mun kanava. Kiitos Samsungille tästä yhteistyöstä. Me nähdään seuraavassa videoissa. Se olisi tällä kertaa. Ciao! Woo!